Hei äiti, pääsenkö mä kaverille? Tekisi ihan hyvä, jos ensin joskus ne ulos. Kun sä aina sanot saa kavereiden luo. No aha, mä menin sit kaverin kanssa ulos. Ja mä menin laittamaan jotenkin mun tukan hienoksi. No kato äiti, miten mä laitoin mun tukan, eikö se oo hieno? Mitä sä tommosissa meet, kun... Hei, sulla on tukka auki. Kuinka monta kertaa pitää sanoa, että tukka ei oo auki, kun mennään ulos? Mikä tuo, onks toi joku brällipeikko, haluuks olla semmonen? Tää on muotia. No katso tätä omaa tukkas, miten se on. Se on jollain ponnarilla. Siis mieti, miten rumalla se on sinulle. Tämä on luonnon kaunis. Tää on muotia. Tää on niin kaunis kuin olla voi. Miten kehtaatkin sanoa mun hienosta kampauksesta noin. Ei hätää, mä huolehin susta. Tukallekin puhuu. Hei äiti, pääsenkö mä kaverille? Tekisi ihan hyvä, jos ensin joskus ne ulos. Kun sä aina sanot saa kavereiden luo. No aha, mä menin sit kaverin kanssa ulos. Ja mä menin laittamaan jotenkin mun tukan hienoksi. No kato äiti, miten mä laitoin mun tukan, eikö se oo hieno? Mitä sä tommosissa meet, kun... Hei, sulla on tukka auki. Kuinka monta kertaa pitää sanoa, että tukka ei oo auki, kun mennään ulos? Mikä tuo, onks toi joku brällipeikko, haluuks olla semmonen? Tää on muotia. No katso tätä omaa tukkas, miten se on. Se on jollain ponnarilla. Siis mieti, miten rumalla se on sinulle. Tämä on luonnon kaunis. Tää on muotia. Tää on niin kaunis kuin olla voi. Miten kehtaatkin sanoa mun hienosta kampauksesta noin. Ei hätää, mä huolehin susta. Tukallekin.